Moikka! Tervetuloa taas takaisin Kauneustuban kanavalle. Mä oon Annika, kanavalta Annika Mandas, ja tänään mä ajattelin näyttää teille 5 top huulipunatuotetta tältä keväältä. Ensimmäinen on tämmönen kirkkaan värinen, niin kuin joka kevät ainakin tulee muotiin. Ja tää on Nyxin Butter Lipstick sävyssä Fireball. Ja tää on just tämmönen ihanan oranssi väri. Ja mun mielestä tää on tosi kiva, koska tää on silleen, tää ei ole mattapuna, mutta ei ole kuitenkaan semmonen ihan kiilto, niin sitten tätä voi tosi moni käyttää, koska tää on tosi kiva ja pirteä. Tää seuraava tuote on kans Nyxiltä, ja tää on kans Butter Lipstick, ja tää on sävyssä Sweetheart ja vadelman värinen, niin kuin tästä kuvista näkee. Ja tää on kans sellaisille, jotka tykkää pinkeistä väreistä, mutta sit haluaa kuitenkin pikkasen jotain kirkasta siihen mukaan, niin tää on just siihen täydellinen. Musta tuntuu, että mä näytän vaan näitä Nyxin tuotteita, mutta ne on niin hyviä, että kannattaa käydä katsomassa. Ja tää seuraava on kans Nyxin Soft Matte Lip Cream, ja tää on sävyssä Addis Ababa. Tää on vähän samantyyppinen sävy kuin toi Sweetheart, mutta tässä on enemmän sellaista kirkkautta, ja sitten tää on vähän sinisempään päin, ja tää on myöskin matta, niin kuin nimi sanoo. Tää yksi huulipuna on matte, ja tää on semmoista Whipped Caviar. Ja tätä väriä ei ole helppo kuvailla, koska tää on suhtkot semmonen ominainen, mutta tää on semmonen vähän harmahtava pinkki, semmonen kylmä pinkki, mutta mun pitää sanoa tästä yksi juttu, että nämä Nyxin mattapunat on itse asiassa tosi hyvin. Vaikka sulla olisi tosi kuivat huulet, niin tämä ei kuitenkaan niin paljon jää kiinni huuliin kuin luulisi. Ja mulla on suht kuivat huulet, niin mulla jää aika helposti kiinni. Mutta tämä ei jää kovin helposti kiinni, ja mä suosittelen sitä tosi paljon. Seuraava ja vika on tämä Kliniikin mattapuna. Ja tämä on sävyssä B65. Ja tämä on tämmöinen just tyypillinen ihana pinkkiväri. Väri. Ja jos teillä on just tämmönen sumuse silmämeikki, niin, ja haluatte vähemmän huomiota huulille, niin tää on just tosi hyvä. Kiitos kun katsoitte, ja antakaa tälle peut ylös, jos tykkäsitte, ja tilatkaa tosta alhaalta. Ja myöskin kirjoittakaa kommenteihin teidän suosikkihuulipunat tällä hetkellä, koska olisi tosi kiva tietää teidän suosikeista.